Laitela. Laitela. Olisitko sä sit valmis kohtaamaan Mun kassi, koska mä olen niin vitun pervo, että mä ehdin järketä sulle rähmäkiisseliä takalistoa. Mitä helvetti? Ovi auki! Terve. Talo Taikuri, asiaa. Tutkin meidän arkista. Löysin sieltä tämmösen. Toivottavasti meikäläinen ei ammu hengiltä ketään Niiden työmiesten nimet ja numerot, jotka meidän mielestä on nyt päteviä. Niin, varmaan. Että olepa hyvä. Joo, kiitoksia vaan oikein paljon. Ja nyt ulos täältä! Tästä irti! Oot ostanut itsellesi tietokoneen. Raiskausmerkki. Mulla turpa kiinni nyt! Tää ei oo mikään kirjasto. Vaan pervosto. Katos. Heillä tolle! Tän takia mä tän koneen hankin. Oho. Joo. Täällä on Laitella hemmelin pitkä. Hei! Sun isäs. Ja siis ihan vitun seksikästä. Jukka po. No Ismo Laitela. No eihän tästä nyt mitään tule. Helvetti! Ai saatana! Mun pengeis. Se on ihan murska. Aivan varmasti. Huora. Taikuriin 55. Pöytänä löytyy tästä. Mutta olisi jotain juotavaa. Jaa, ehkä lasin spermaa. Tai ei sittenkään. Mä odotan naista. Sä raiskasit mut. Kyllä. Tietysti. Näin ole hyvä. Tadaa! Oho. Ja hei! Taikuri 55. Kyllä. Ismo. Veera. Ismo. Ja vielä. Ihanaa. Herrasmies. Ei. Pervo mies. Kai sä muistit. Noin! Et kai saa mikään autisti. Mitä? Miehet yleensä tilaa paukun silloin, kun niitä jännittää. Ei. Ajattelin, että tilataan sitten makkarasoppa. Mene pois mun korista. Otetaan. No, aloita sä. No hyvä on. Me lähdetään mun kotiin makkarakylpyyn loikoilemaan. Ovi auki! Moi. Huomenta. Moi. Mitä helvetti? Miten sä löysit mua sun? Mä olin tässä lähistöllä ja ajattelin poikata. Vittu. Pesä. Aivan varmasti. Mukava pitkästä aikaa. Mistä sä sait osoitteen? No semmosen nyt selvittää hetkessä. Mä oon siis oikeassa. Ai, sulla on tommonenkin. Mä oon tosi pahoillani. Joo. Mikä vittu toi on? Tää on semmonen leikkimielinen apuväline sopivan kumppanin metsästyksessä. Mä oon siis leikki-Ismo. Tähän tulee kaikki tieto. Esimerkiksi miehen ammatti ja toi biljardipöytä. Ja sitten näihin sarakkeisiin tulee pisteet. Pisteet? Ja pasta. Tällä systeemillä mä en pysty pettämään edes itseäni. Ja. Se, joka saa eniten pisteitä, on se oikea. Ja. Arvaa, kuka voitti. Leikki Laitela. Sun isäs. Onneksi olkoon. Kai sä muistit ehkä sen. Naiset. Teneriffalle. En mä nyt oikein tiedä. Mulla on tänään palaveria mun isä kanssa. No entä sillalla? Et kai sä enää silloin palaverissa istu. Veera, hei kuuntele nyt. Hiljaa! Ja ymmärrä. Hiljaa! Että yrittäjän on hirveän vaikeeta tehdä yhtäkkiä tukkukuorma. Kannabiasta. No jos mä tuun kylään, kun sun päivä on ohi. Ei. Ikinä. No katsotaan nyt. Ikinä. Mä kyllä epäilen. No hyvä on. Soittele kun ei. Joo. Usko pois. Hei. Hei. Ja hei! Että sekö oli sinun uusi heilas? Narkkari. Asiakas. Nuora, joka ei ymmärrä huumeista. Paskaan. Vittu. Minusta on hyvä, kun nainen uskaltaa panna. Nimenomaan. Niin kuin joku höyry. Hevonen. Ihaha. Pelkäätte noit vahvoja oma-aloitteisiin naisia. Eihän me eletä enää mitään luolamiesten aikaa. Kuule, Mitä? tänä päivänä nainen tietää, mitä se tahtoo. Perunamuusia. Oi voi.
kun se meidän Lellu nyt vaan uskaltaisi näyttää maailmalle tunteelta. Jahas, kaupan seinä. Tulisit sä mun seuraksi kattoo jääkiekkoa tänään? Mielelläni, mutta mulla on treffit sen pervon kanssa. No sekö sitten ei ole hyvä asia? No ei. Päivää. Hyvää iltaa. Olisiko mahdollista laittaa tänne kauppaan meidän kuntosalin mainos? Totta kai. Avaa suu. Kiva juttu. Me ollaan juuri avattu ja yritetään tehdä salia vähän tutuksi. Täytyyhän sitä yrittäjää toista auttaa. Sä voit sitten vuorostas mainostaa meidän kauppaa siellä kuntosalillassa. Ehdottomasti. Mites, voiko tämmöiset vanhat raiskajatkin tulla tonne? Totta kai. Tervetuloa tutustumaan. Siellä on saunat ja solariumit ja kaikki. Jep. Moikka. Pelkäät sä? Moikka. Sinne meni! Mä rakastan sua. Niin, että treffit Veeran kanssa ei oikein innosta. Ei. Ei. Alkuunkaan. Se nainen ei edes kuuntele, jos sille sanoo. Otetaan. Mitäs te aiotte Veeran kanssa tänä iltana tehdä? No en tiedä. Eikä paljon kiinnostakaan. Vaikka tuskinpa mulla on siihen paljon sanavaltaa. Ette nyt vaan tuomitsis ihmistä liian aikaisin. Musta Veera vaikutti ihan mukavalta naiselta. Mutta kun siltä ei saa 3000 euroa. Sitä muutama kerta ollaan tavattu ja se kohtelee mua niin kuin mä olisin juoppo. Mulla on velkoja. Vaikka kyllähän nykyään sanotaan, että naisen täytyy olla aggressiivinen ja raiskaja. Meikäläisen isot kassit. Kaikella. Sekö haluaisit edetä vähän hitaammin? Ei mulla ole mitään pesänrakettia. Mä vaan haluaisin tavata jonkun fiksun ja mukavan naisen. Kerran kuussa. Otat asian puheeksi Veeran kanssa. Kyllä se siitä rauhoittuu. Kyllä mun ja Veeran välinen hoive, kun se taitaa olla nyt vauhdissa. Saisiko olla santsikuppi? Karvaa. Ehkä mä kokaiinin voimalla jaksan tämänkin illan. Ai, sullakin on vielä töitä. Pitää tavata mun isä. Vähän tapaus. Terve. Mä olen isä. Meillä olisi päivänannoksena fetasalaatti, mutta löytyy myös lohta tai kanaa. Vittu. Mitä paskaa? Mä haluaisin kiisseliä. Hei! Okei. Pieni hetki. Taisit ottaa aika muisettu. Jep. Jaa, hyvältähän se kuulostaa. Kyllä. Missä mun 3 grammaa kannabiasta on? Isä paska. Mulla olikin sulle velkoja. Sä olet 90 euroa. Auki! Helvetti! Kyllä mä ehdin järkätä sulle rahaa kerran kuussa. Asiahan on sitten sille selvä. Seniori Margaret, omistat sä sen Tanian? Kyllä. Sä siis hikoilet ja jumppaat 40 tuntia makuuhuoneessa. Vanhat kassit seisoo. Mitä sä tykkäisit siitä, jos mä pyytäisin velkoja ihan noin niinku muuten vaan? Mulla on 3 euroa. Voi helvetti, mun paska. Oi, anteeksi, mä oon myöhässä. Mut mä korvaan tän sulle. Tolla. Paska. Loppu. Anteeksi! Mä oon tosi pahoillani.